Eli moikka vaan moi kaikille! Ei vaan joku oma perässä tähänkin juttuun. Eli siis moi kaikki! Ja tervetuloa mun ensimmäisen videon pariin! Mä oon nyt halunnut aloittaa pettitubettamisen, koska mä oon jo halunnut tosi pitkään aloittaa kuvaamaan petsivideoita. Ja mä oon tosiaan aloitteleva petsitubettaja, eli en oo ehkä mikään paras, mutta yritän silti aina parhaani. Ja tosiaan en tiedä miten useasti tulee videoita, että miten mä usein niitä saan tehtyä, kun mulla on koulu ja kaikki. Vitsi, mun pitää leikata videota paljon. Mä en tuu kertoa mun oikeeta nimeä, enkä mä tuu näyttämään mun naamaa, mutta mua voi kutsua Lunaksi täällä. Tää kameran laatu ei tosiaan oo, taitaa vähän aika ylivalottunut. Eikä tää äänenlaatukaan oo varmaan hirveän hyvä, koska minä kuvaan minun videot puhelimella, että mitään varsinaista kameraahan minulla ei ole. Mutta ehkä sellaisen en tuu kyllä saamaan. Mutta joo, kuvaan minun videot tosiaan puhelimella. Minun mielestä tosi sepä petsi on tää. Tää on hieno. Okei, tää on tosiaan minun kanevan maskotti. Ja mä en oo keksinyt tälle vielä ihan varsinaista nimeä. Että tosiaan hänen nimensä ei ole Luna, vaikka mun nimi täällä YouTubessa on. Mutta hänelle voi jättää nimiehdotuksia kommentteihin, jos jotain sellaisia on. Mutta joo, kiitos kun katsoit videon. Heippa! Tää valotus on ihan huono. Ei, nyt se kiiltää liikaa. Ja että miten... Ja on nyt siis... mahdollisimman ehkä... tekemään mahdollisimman... Mikä se sanoo?